Pelottaako yhtään olla korkean? Ei, miksi pelottais? Niin. No ei kyllä oikeastaan mua. Niin, moro ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja ollaan tosiaan täällä Helsingissä tekemään tämmöstä jyrkkää sinkkikattoa, että tohon alkukesästä tehty toi toinen puoli ja nyt saatiin timpurit saanut ton valmiiksi ton toisen puolen, niin tehdään se nyt sitten kesän loppuhuipennuksi toi tosta paketti. Heck yeah. Siistit bokserit, mitä teet työksesi? Mien peltiseppä. Niin, ja tässä esitellään läkkäreitten uusin tulokas. Kävelepä sieltä hienosti. Joo. Heti isä heiluttaa. Tää on ihan kyllä. Isäntä rupee saman tiessä heiluttaa. No niin, moro Ossi. Miltä on työt maistunut? No sanotaan nyt kymmenennen kerran, että ihan jees. Ihan jees, ihan jees. Tuleeko tänään pitkä päivä? Ootapa, niin mä laitan tän rivin alas. Tuleeko tänään pitkä päivä? Ei. Ei oo pahaka. Ei. Ei tää oo vielä pahaka. Okei, joo. Näillä mennä. Avoo! Tää on oikeesti aika hyvin sovittu. Ei oo. Kato. Tadaa! Ossi ensimmäinen YouTube-video. Jalakkeriksi on kuomarmunkit. Ai että. Onko jee? Onpa jee. Näytätkö mitä jättävä lounas? Meikällähän on ihan killeri lounas. Savuhovi. Savuhovi. Savuhovi kiusaus. Kinkkujuusto croissantti. Ja jälkkäriks. Juise. Sitten. Sitruuna ja sitruuna jysy. Saa se rupee vettä ripsimään. Saa antaa heittää alufeltia paikalleen. Eikä viihtyä tässä täystä olla hyviä. Seppis vaan vetää meneen vaikka vettä. Oi vettä. Paljon myyt? Ahella kympillä lähtee. Tuossa kaupan päälle tuo aija. Ja meikä pitää luopua omasta yhdestä. Oi että. Onpa hyvä. Ai että. Sää otti ne uuden kaneesin testi ja ajattelin, että varmaan joku päärin aika vihiliä, niin kiivi tutti frutti. Mä ajattelin kato siirtymään sillä, että menee tuota reppullia niin paljon, että lähdetään ensin limukoille ja sitten mennään pelekkiin vissuihin. Pikku väliaskel tuohon. Ei, toi ei kyllä ole yhtään parempi vaihtoehto kuin Red Bull. No on varmasti. Vähän tossa on sokeri. No ei oo puoliakaan siitä mitään Red Bullia. 8,9 grammaa. Viis ajassa millissä. Paljonko siinä? 11. Niin. Ei, tää on niinku tässä on vähän... Terveysjuoma. Mutta tää on vielä aika myrkyllinen. Siinä on yksi lape taas melkein ummessa ja... Alkarannin sarkka. Toisella puolella samaa settiä. Tommonen pikku kuvuumme, se oli toisella puolella aika hankala. Sillä tulee toi räystäs niin alas tonne. Et saa nähdä miten se mahtuu saamuta loppuun tuolla. Tuolla noin. Sitten tuolla yksi isäntä ampuu klemmareit kattoon. Ei pelota yhtään. Lähetän käymään kahvilla. Bullilla, kahvilla, bullilla, kahvilla, bullilla. Onko jees? Sairaan jees. Miten menee? Ihan jees, lähettelen tässä vähän laskuja mobiilepeillä kavereille. No niin. Wow, wow, wow. No niin.
saatetaan kaikki. Kompeassa mieluummin. Päivä Antti Tuiskunkaan katolla vai päivä alasti katolla? Kuka on Antti Tuisku? Se on se huiskuttelija. Huiskuttelija. No. Verkka, mun on pakko verkkaa. Kyllä mä olisin varmaan mieluummin niin päivä alasti katolla. Kyllähän se olisi aika kokemus sille. Jep, varmaan sama itsellä. Oisitko vai? Joo. Ai sulla oli sama yllättäen. No onpa jees, isäntä keksinyt kunnon nuijatelle. Se on muuten jäsäkki. Mä oon tästä kartiota tämmösen riviin, mikä on nitkutettu paikalle, mutta ei oo vielä klemmareita laitettu. Toi yksi isäntä kerkes laittaa siihen riviin paikalle. Ajateltiin sitten, että se on nopeampi. Yhtä kauan menee saumata tähän tää kartsa, ennen kuin repii tän riviin irti. Niin saumataan se sitten tässä. Ei tää pahakaan. Ei tää hei vielä pahakaan. Eikö nyt turpakin ja saumasta alaa? Onko suorassa? Kuulkaas pojat ollenkaan pahaa. Niin, Antsa, leikkaa sit se mun virhe pois. Leikkaa se mun juttu pois siitä sitten. Kyllä menee kevyesti oikeastaan. Menee kyllä aika kevyesti, kun on tällaiset jatkovarret tästä. Konsta isätä teki tähän tällaiset jatkovarret. Niin tosta tuolta ottaa kiinni, niin voi vaan tehdä näin. Onko se valmis? Ihan justi. Jos täällä potkeen, niin käyt hakeen kynsipulit meikäs. Paitsi että meillähän on Konstan kanssa semmonen betti, että ei saa juoa yhtään energiajuomia. Muuten saa lyödä toista, jos toinen ostaa energiajuomia. Paitsi meikä sai nyt vapaa vuoro juoa yhden pullin. En hae. Ihan hyvin sai kartios haumattua tuohon vielä, vaikka oli ihan mukava tehdä tossakin, sen kauan. 5 minuuttia. Eli 4 minuuttia tuli lisää, kun haumas tässä. Ei huomannut. Hei! Kato sieltä! Ei kun nyt lähdetään oikeesti. Tiistaina meillä alkoi veto, et ei saa juua yhtään, mutta Konsta sanoi, että nyt lähde hakee oikeesti R:ltä. Keskiviikko. Ei kun se alkoi maanantaina, niin joo, se alkoi toissapäin. En nostanut onneksi mitään. Mikä sulla on? Eväsomena. Oliko teillä joku veto? Mä kyllä ainakaan muista.